No niin, se olisi mun mielestä tässä taas terve. Infovideota, mutta ensiksi jos ihmettelet, että möykkyä mikä mulla tässä on, niin se on mikrofoni. Mä koitin sitä, jos sen ei nyt ainakaan pitäisi ottaa tuulta tuolta, kun se on paidan alla. Ja siinä on vielä karvasuoja, mutta karvasuoja se silti otti sen tuulen viimeksi, kun oli siellä rehunteos. Mutta semmonen infovideo. Nyt kun 10 000 tilaa on täynnä, alkaa olemaan viimeisiä hetkiä tehdä toinen kanava tavallaansa, että sen saa jotenkin hyvin tehtyä. Eli asia on se, että mä tein tuossa eilen illalla toisen kanavan nimeltään Mubex. Sitten siinä on välilyönti pelaa. Laitan kanavan linkin kuvaukseen ja sitten hetkonen, onko se tuolla kulmas teille kortti. Jos siihen korttiin saa laitettua kanavan, niin mä lyön sen. Elikkä mitään muuta ei muutu, paitsi tulevat pelivideot. Huom, tulevat pelivideot. Vanhat jää tälle kanavalle. Mutta nyt seuraavat pelivideot siirtyy sinne. Ja tuota fanipostia on tullut tuonne posterestanteen. Pikkuveli kävi hakeessa, osti uuden puhelimen LG Google Nexus 7. Oliko? En tiedä. Mutta niin, ensinnäkin se on hyvä puhelin, joo. Ei aleta mainostamaan. Mä en siitä muutenkaan saa mitään. Sinne oli tullut posterestante, vähän paska, kun se ei saanut sitä mulle tuotua, niin mun pitää se tässä samalla käydä hakemassa. Ja sitten fanipostivideota voi odotella tässä lähipäivinä viikon sisällä. Eli vielä kerkiä, että lähettää. Tähän niin tulevaan fanipostiin, että jos nyt on postiasiaa ja näin, niin lähettäkääs tulemaan ihmeessä, niin saa sitten videolle. Mä itse tässä tallustelun perus, kun puhuu, niin tulee helposti tallusteltua. En tiedä, olisiko teille mukavampi, kun mä itse täällä istuisi penkillä ja mä en tiedä, kuinka paljon tuo mikrofoni on liikkunut, mutta niin istuisi tässä penkillä ja ottaa loko-osasti siinä kimalaa siellä pörrän. Jaha, niin joo, tämän piti olla nopea infovideo. Tämä on tämä mun perus. Sitten mun pitää tehdä niille kummallekin kanavalle, sille uudelle kanavalle etenkin, niin uusi toi kanavan traileri, niin sanotusti tämä esittelyvideo. Et sinne tulee se kans tässä jossain välissä. Mä oon kirjoittanut tälle pääkanavalle jo esittelyvideo. Kerrankin mä kirjoitan jonkun niinkun, että mitä mä sanon tavallaan, semmoisen skriptin käsikirjoituksen. Että mä siinä, siis mä vaan periaatteessa siis silleen nopein, mä en silleen periaatteessa mä olisin voinut sen päästänikin aivan sanoa ja näin, mutta mä ajattelin, että mä kirjoitan sen tolla lailla. Niin sitten tulee tavallaan kaikki tärkeä ja saadaan mahdollisimman lyhyt ja ytimekäs esittelyvideo, niin saa sitten uudet katsojat hyvän, sitten mä siihen pistin sisään niin kuin tavallaan esimerkkivideota ja näin, niin uudet kävijät saavat heti hyvän käsityksen, minkälainen kanava tämä on. Mutta ei siinä mitään, meitsi kiittää ja kuittaa. Se olisi moikka moi, moi. Elikkä käykää tilaa Mubex pelaa, jos haluatte nähdä myös pelivideoita. Tänne jää kaikki muu. Tai siis sitten Mubex Eng, niin sinne englanninkielisen, mutta se on. Se taas on sitten niin epäaktiivinen, että jos ei kiinnosta todellakaan englanninkieliset videot muulta, niin ei taas sitten tilata sinne juuri tuu. Mut pelikanavalle tulee pelivideot sinne. Kaikki muu tänne. Mikään ei sillä lailla muutu. Ei tuu enempää videoa, ei tuu vähempää. Siihen ei vaikuta yhtään. Se on vaan, pelivideot menee vaan omalle kanavalle. That's it. Noni, se olisi moikka moi, moi. Morjens.